Tervetuloa seuraamaan Korrelin uutta videota, ja siitäkin on taas aikaa kun viimeksi tein videon, mutta mennään heti videon aiheeseen. Jakso pitkästyttää teitä näillä minun alkupuheillani aina. Eli videon aiheena on siis uusi Ultra Elemental Warrior Classi, josta on kaksi versiota. Toinen on ostettava aseella, toisen saa hankittua ihan reputaation rankilla ja tuolla Goldilla, mutta täytyy olla memberi. No niin, elikäs. Mennäänpä sitten ensimmäisenä Battleoniin. Sitten taas Battleon 1337. Joo. Eli se on tämän näköinen. Tässä on Ultrabat. Tämä on siis... No oikeastaan tämän toisen nimen on Legendary. Legendary Elemental Warrior. Ja tämä on sitten tuo Ultra. Eli A-membereille tavallaan. No niin, ja sitten tänne on myös tullut Nulgatin Birthday Soppi. Tämä on osa yksi. Täällä on siis tällainen viesti, ja sitten on Nulgat Armori, joka on muuten aika ruman näköinen naispuolisella. Ainakin rumemman näköinen kuin tuo se alkuperäinen armori. Minun mielestäni alkuperäinen armori on paljon hienompi. Noin varpaatkin mun mielestä hienommat. Ne on tosta vähän... No ne ei ole niin hirviömäiset, mutta tää on mun mielestäni paljon hienompi verrattuna tuohon toiseen versioon. Ja toi pääkallo, tai mikä onkaan olka juttu, niin se on mun mielestä rumempi. Tästä on kaksi versiota, toinen AC ja toinen on memberi. Ja sitten on Nulgat Face Morphi. Tätä en ole ennen pelissä nähnyt, tämän tulen myös ostamaan. Koska minä olen kauan odottanut Nulgatin facea, että se tulisi myyntiin, nyt se tuli. Joten totta kai hankin sen. Ja noin sitten on siitäkin Member-versio, ja sitten on Mininulkat Petti, joka on siis Battle-Petti. Tämä ainakin tulee todennäköisesti olemaan, mutta tällä hetkellä se on Petti. Eli ei Battle-Petti. Ja sitten mennään siihen, että miten minä hankein tämän. Anteeksi, niin tosiaankin. Juu, mennään näihin ensimmäisenä. Kuten huomaatte, ei mennä täällä Capesit. Ensimmäisenä täytyy hankkia nämä kaikki, että saa auki kumpaakaan näistä. Eli... Tällainen näköisiä ne ovat. Maksavat 300 aseita per. Ja sitten on... Niin, sitten on legendaari. Tulee halvemmaksi siis hankkia nämä. Legendaarinen jos hankki. Maksaa kultaa, mutta täytyy olla reputatioraan 6. Ja täällä sitten näitä questeja, mennään sinne. Eli tehtäviä. Täällä paikassa. Saa muun muassa täältä Varlikilta, itse hain täältä. Eli se on niin kuin 200 Elemental Master reputationia per questi, ja boostin kanssa on 400. Ja se, että missä paikassa suosittelen näitä hankkimaan, niin ehdottomasti Kileadissa. Ja haastattelu vaihtaa paikkaa, koska täällä on eräs henkilö paikalla. Ja noin. Kamala musiikki taas. Ei, suosittelen tekemään kaksi turhaa akkounttia itsellesi, kuten minä käytin. Ja elikkä siis, että niitä kaksi akkoa. Toiselle tulee spotiiksi tämä, eli laitat sen tänne seisomaan. Koska tästä saa kätevästi tapettua sitten 3. Ja sitten yhden laitat seisomaan. Tai no, niin joo. Ensiksi avaa tietysti tämän oven. Jos ette tiedä, miten se avataan, katsokaa Googlesta. Minä en sitä ala selittämään. Minä en pääse tänne nytten, kun sitä täytyy avata joka kerta, kun täältä huoneesta lähtee pois. Ja sitten kun tulee takas, niin laitat sitten toisen tuonne huoneeseen, missä on mana elementaa. Laitat toisen sinne seisomaan. Yksinkertaisesti sitten vaan teet näin. Ja sitten joo. Suosittelen laittamaan niille ukkeille samat nimet. Vaikka testi, kopioit, sitten liität toiselle nimeksi vaikka testi 1 ja toiselle testi 2 ja sitten kopioit tällä lailla. Lyö tämän tähän, sitten 1, painat enteriä, sitten menet sen luokse. Ja sitten kun menet toisen luokse, laitat kakkosen perään, sitten se menee kakkosen. Eli yksinkertainen, mutta nopea tapa. Ja vielä nopeampi se on, jos käyttää Doom Overlordia. Doom Knight Overlordia siinä boostaamassa partiansa.
aika yksinkertainen. Ja sitten sieltä huoneesta, kun sä oot tappanut mana-elementaalin, niin sit siitä pääsee suoraan tähän huoneeseen kävelevä alas. Sen jälkeen, kun tapaat sen, niin oot tappanut tämän, niin menet tuonne huoneeseen tällä sydämillä. Eli tuolla sydämillä. Mutta sitä ennen täytyy avata tuo portti siis. Muistakaa se. Olen mielestäni ehkä näyttänytkin videon siitä, miten se avataan. Voin olla väärässä, mutta kyllä sen vastauksen netistä löytää. Eli tähän huoneeseen. Tässä on siis kaikki ne elementaalit, mitkä sun pitää tappaa. Tuli, tuuli ja maa. Ja sitten on vesi tuolla estomana. Mutta ei siitä sen enempää sitten. Mennäänpäs... Niin tosiaankin, juu, sanoinkin, että hankin sen rankkutoseen. Vähän aikaa sitten käytin boostia. Tosiaankin tämä helpotti tämä questi nytten, että vähän aikaa sitten siitä vielä sai 100 reputation pointsia, kun sä teit sen questi, mutta nyt siitä saa 200. Eli se on helpotettu. Se on huomattavasti nopeampi nyt. Tähän meni, tai menisi nyt tällä hetkellä, niin tällaiselta tavispelaajalta 8 tuntia tehdä tämä. Tai hankkia Reprank 6, mutta tältä supermieskorrella menee siihen semmoset 4 tuntia. Ja suunnilleen. Joo. Eli tosiaankin mun tahdilla siinä olisi kyllä mennyt 4-5 tuntia, mutta siinä nyt meni... Niin. Jos siis olisi 200 se reputation per questi. Mutta jos on 100, niin sit siinä menisi paljon kauemmin. Tai vähän kauemmin ainakin. Joo. Mutta kyllä siihen 4 tuntia semmonen. Kun tekee aktiivisesti questia. No niin. Ja nopeamminkin tietysti saa, uskokaa pois. Täytyy tehdä tosi aktiivisesti vaan. Mutta ottaen huomioon, että muilla ei välttämättä ole Doom Knight Overlordien, siihen todellakin menee se 8 tuntia tai 6-8 tuntia todennäköisesti. Mennäänpäs 1.338 tällä kertaa. Nyt minä siis hankin tämän klassin tässä videossa. En aio sitä kehittää, kehitänkin, mutta kerron siitä klassista vähän jotain siis. Hankin sitä tätä kautta. Mutta sitä ennen joudun valitettavasti ostamaan, kuten näette, niin joudun ostamaan inventory spacea. Inventory space maksaa 200 per inventory per space. Tulee halvemmaksi siis hankkia inventory spacea ja siitä hyötyy enemmän kuin hankkisi tällä keinon. Kun te kuitenkin menetät ne orbit, no joo. Ei sitä sen enempää. Nyt täytyy laskea, kun me tarvinnet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tarvin 8 niitä. Jos laskin oikein. En oikeasti tarvitse ehkä niin paljon, mutta otan nyt 8 backspacea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuon verran jää akseja. Ja sitten 44 spacea ja toinen tapa. Ostetaan tuo, se maksaa 75 tonnia. Tuo 25 tonnia, tuo 25 tonnia, 50 tonnia, 25 tonnia. Täytyy olla aivan vähän varakas, siis, että jos hankkii tämän tällä memberinä. Totta kai memberit on varakkaita. Nyt ne on hankittu. Sitten Elemental Classi. Aika hieno näköinen. Ei ole kauheasti nähty vaivaa tähän. Ja kuten huomaatte, tämä klassi on ei-membereille, eli jos menetätte memberin, te voitte käyttää tätä silti. Muista tämä jemuli sitten. Noin. Hankittu. Ja nyt päästään sitten Ultra Geariinkin, josta saa siis tämän aksen. Ja armorin. Hankin ne kaikki nyt ja laitan ne tuonne pankkiin. En tarvi niitä todennäköisesti tällä hetkellä ainakaan. Ja ehkä huomasittekin. Ja juu. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan. Tässä ei kyllä ollut kaos orppia.
tässä sopissa syystä tai toisesta. En tiedä kyllä miksi. En edes tiedä varsinaisesti mistä sen saa, mutta todennäköisesti sen pitäisi varmaan saada täältä sopista. Sitä ei ole välttämättä tullut tänne sopii vielä, mutta se tulee todennäköisesti myöhemmin. Tänne minä en edes pääse, koska ei ole tarvittavia esineitä. Mutta jo kuitenkin. Kyllä, kyllä. Sitten laitetaan pankkiin nämä esineet, mitkä otin äsken, koska niitä tarvitse. Tuli just täyteen sopivasti. Ai ai. Sitten vähän viittoja pankkiin. Vähän. Täytyy hankkia tietysti tälle klassille uusi armorisetti ja enhancementsit hankkia, mutta en tässä vaiheessa vielä, kun en tiedä mitkä tälle sopivat varsinaisesti. No tää voi vielä olla, no ei olekaan. Sitten käydään tuolla Doomissa, en ole käynyt sielläkään vielä. Ihanat musiikit, todennäköisesti en saa mitään taaskaan, en yleensäkään saa aiheja. Jep, ei mitään tullut. Mitään ihmeellistä ei tullut, ei mitään uutta. Joo, tuollainen, tuli tuollainen ja 10 tonnin rahaa, ei mitään muuta. Ja tosiaankin, sitten mennään Patleonin. Ja tätä en tiedä mikä tämä on, Explore, en tiedä mikä se oikeastaan on, vielä ainakaan. Toistan nyt tämän, rahat meni hukkaan. Mulla on tää hienompi armori. Sitten tämä, ja noin. Siinä ne ovat. Nyt on hieno nähdä, miten nämä sopii tähän. Tämä nulkat armori. Mulla on nulkati viittakin varmaan jossa. Kuuluukohan tää tähän? No, tää ei, no joo. Mitäs hemmettiä? Ei tätä, vaan nulkat armori. Tämä. Toi törkeä. Paljon hienompi. Kattokaa nyt, verratkaa naisen. Verratkaa oikeesti naisen. Siinä on nainen. Sitten tämä alkuperäinen. Siis huomattavasti hienompi tämä. Huomattavasti. Äkkiä päälle. Ja sitten kypärä siihen. Se, että sopiiko tämä tähän sitten, niin sopii. Hän sopii ihan hemmetin hyvin tähän. Sitten vielä se miekka käteen, mutta en mä sitä nyt varmaan. Ei se. Sitten vielä nulkaten miekka käteen. Noi, erittäin hieno. Joo. Mm-hmm. Siinä on Cloak of Nulgat. Kumpi paremmin sopii? No en mä tiedä. Jäsen, en mä näitä aio pitää. Koska mä ajattelin tulla mana. Join Dragon. Runne tolle mana, mikä ei mana, vaan elemental klassille, hankkia vähän erilaiset varusteet, nimittäin täältä reputation shopista. En ole näitä katsonut vielä, en tiedä mikä ase sopii parhaiten Fieruakse, on ihan hienon näköinen. Nää nyt on älyttömän törkeä näköisiä. Joo, en tiedä hankinko kaikkia täältä. Mutta tämän ajattelin hankkia ostaa täältä. Jopa tässä videossa itse asiassa, ja otan sille tämän aksen. Noin, hankittu. No. Ei tästä sen enempää sit tästä rasesta. Ei tässä videossa sen enempää sitä mitään. Seuraavassa videossa vähän nähdään enemmän tästä ultra-elementaalista todennäköisesti. Kiitos kun katsoitte ja moi moi.